Lähtee minuutti. Vittu lisää poveriin nyt saatana! Polke, ei tuu paha olo vielä edes. Saatana. Yipä. Minä kiinni. Ei voi katsoa mihinkään. Nyt tuli vauhti. Meitä kaikki Suomessa puuttuu. Mä teen sikaa niin. Mä ajetaan. Sikaa. Paha musta. Vauhdista. Ei saatana. Polkee nyt. Ei tää vehjä. Eetti nyt vittu. Olje homo. Kuka jarruttaa? Kuka vittu jarruttaa? Roihis vetää tanssilattia epässä. Polje. On poljeta. Käsi jarru. Ei tullu vielä. Alkaa vetää jo hiljaa. Tulee takapein. Ennen lopeta. Vauhdista kiva saada oksennukset naamalle. Nostakaa se! Voi vittu. Se oli topi. Soiko piirretön? Ei vittu tullu oksennus vielä. Mä luovutan.